käydään taas Discordin backlogia läpi. Itse Discordin backlogissa on aika paljon kaikkea videomateriaalia, mutta kun niissä on vähän se ongelma, että mä en voi ihan lonkalta reagoida sillä parin tunnin keskusteluvideoihin, että ne vaatii ihan oman striimin sitä varten, niin tota, jossain vaiheessa. Kokoomuksen mykkänen siirtäisi 8 miljardin osakesalkun valtiolta korkeakouluille. Valtion sijoitusyhtiö Solidiumin osakeomistuksien tuotot toisivat korkeakouluille vuosittain lisää rahaa monta sataa miljoonaa euroa. Mulle jää vähän mysteeriksi, että mikä, mikä se ratkaisu on sille antaa osakesalkku sen sijaan, että vaan budjetoidaan rahaa. Mä en ihan sillä hiffaa. Mä ymmärrän sen sillä tavalla vaan lähinnä, että jos annetaan osakesalkku, niin silloin ne voi saada joko enemmän tai vähemmän tuloja. <tulua> Et se on se on sen ainoa pointti, mutta mä en niinku ihan ymmärrä, miksi sen sijaan, että vaan budjetoidaan sitä rahaa, niin sitten laitetaan joku, mikä voi olla semmoinen niinku ikään kuin juttu, että joko tästä tulee enemmän rahaa tai vähemmän. alku voi myös ottaa pois, jos tarvii toimeentulotukea. Niin se on joo. Kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenjohtaja Kai Mykkänen ehdottaa, että seuraava hallitus siirtää valtion sijoitusyhtiön Solidiumin omistamat osakkeet korkeakouluille. Kyseessä olisi merkittävä panostus korkeakoululle, sillä viime perjantain pörssikurssien mukaan salkun arvo oli 7,8 miljardia euroa. euroa. Mykkäsen ajatus on, että korkeakoulut voisivat käyttää osakkeista saatavat osingot erityisesti tutkimus- ja kehittämistoimintaan. Mutta tässä mulla on siis sellainen kysymysmerkki vaan, että jos, myös sekin, että jos me siirtää osakkeita, niin se on myös antaa heti jäävyyden niille korkeakouluille. Koska jos nyt mietitään, niin korkeakouluthan tekee TKIO toimintaa yritysten hyväksi, niin haluaisiko ne tehdä sellaisten yritysten hyväksi, joka näkyy niiden osakesalkkujen tuotoissa? Kenties mahdollisesti. <tota> ei tietenkään. Aina ollaan riippumattomia. Miten hallituskoalitiot veikkaavat? Mutta ei kannata kysyä mitään vaaliveikkauksia. En ole oikein ihminen siihen. Mykkäsen ajatus on, että korkeakoulut voisivat ke käyttää osakkeista saatavat osinko eikä toitulattia. Viime vuosina Solidiumin omistamat osakkeet ovat tuottaneet osinkoina useimmiten yli 300 miljoonaa euroa. Solidiumin hallinnassa ovat valtion sellaiset omistukset, joissa valtiolla ei ole erityisesti strategista kiinnostusta tai niillä ei ole erityistehtävää. Mykkänen sanoi, että osakkeiden tuottoja yliopistojen ammattikorkeakoulujen kesken. Teknisesti Solidium voisi edelleen pyörittää sijoitussalkkua, jos korkeakoulut niin haluavat, mutta omistajina ja edunsaajina olisivat jatkossa suomalaiset korkeakoulut sen sijaan, että osakkeet olisivat valtionomistuksessa. Niin okei, okay, mä ymmärrän sen pointin, että jos se osakesalkun antaa, niin sit sitä ei ikään kuin voi enää ottaa takaisin. Eli toisin sanoen tulevat hallitukset ei voi päättää toisin. Tai mä en, ihan, mä en ole itse asiassa ihan varma, että mitä toi niin kuin, en ole valtiotieteilijä. Mä en ole varma, että jos, jos valtio... Si mutta ei, ei, kai se, se <laughs> vaikea jotenkin kuvitella, että, tai okei, okay, valtio voi toki väkivalloin ottaa asiaa, mutta vaikea sillä ainakaan laillisesti kuvitella tilannetta, että jos valtio ikään kuin antaa osakesalku oikeastaan se vaan tulee se, ei kun vittu, anna se takas nyt mulle, mä haluan vittu se takas. <laughs> niin, tota, ei se kuitenkin sillä se omistajus konkreettisesti siirtyy näille tahoille, niin se olisi, se vaan varastamista, jos sanottaisiin. Voin toki olla väärä. En ole valtiotietoja, eli en tiedä, mikä, mikä, mi, mi, miten toi teknisesti siirretään tuo omistus, mutta mä nyt olettaisin, että se ihan niin se tarkoittaa, että ne, ne on ne omistajat, että sit valtio pitäisi varastaa se, jos se haluaisi sen takaisin. <coughs> eli siihen varmaan olisi aika korkea kynnys valtiolla. Valtio on ennenkin pääomittanut korkeakouluja, mutta aikaisemmin korkeakoulujen saamat rahat ovat olleet varsin pieniä verrattuna solidiumin salkun kokoon. Tämä olisi massiivinen siirto. Ajatus on, että osakkeiden vuosittaisella tuotolla pystyttäisiin hoitamaan pääosa ensi vaalikaudella yliopistojen ja korkeakoulujen kohdalla tulevista tutkimus- ja tuotekehityspanosten lisäyksestä, niin saataisiin korkeakouluille pysyvästi satojen miljoonien eurojen uusi tulovirta. Näis mä oon vähän sillä aina jotenkin, jos kun tää halutaan osakesalkuksi, niin tässä on joku jekku. En mä... <laughs> ja mun mielestä se jekku on varmasti se, että halutaan vielä enemmän virtaviivastaa sitä, että yliopistot ja, tai ylipäätänsä korkeakoulut on yritysmaailmaa varten. Et, et niiden tarkoituksena, ensisijaisena tarkoituksena ei ole sivistää ihmisiä, vaan ensisijaisena tarkoituksena on sivistää ihmisiä siihen pisteeseen asti, että he voi tuottaa yritys, voittoa. On ne sitten tai ei. Eduskuntapuolueista koostuvat parlamenttinen parlamentaarinen ryhmä päätti kuluvalla vaalikaudella, että Suomen tutkimus- ja kehittämisrahoitusta lisätään merkittävästi. Kansantaloudellisesti siis se on vain järkevää. Siis. jos lisää ihmisiä, joilla on korkeakoulutusta taitoja, niin se vaan tuottaa kansantaloudellista etua paljon. Mutta niin. Jot, jotkut puolueet ymmärtävät tämän, esimerkiksi kokoomus tai osa kokoomuksesta. Joskus, ei aina, koska kokoomus aika innokkaasti on ollut aina leikkaamassa kaikesta koulutuksesta, joka on vähän omituista. Mä olet, koska me tiedän kuitenkin, että kokoomuksessa on vahva niin isojen yritysten intressi, niin isojen yritysten intressi on nimenomaan, että valtion rahalla, koska silloinhan se yrityksen ei tarvitse käyttää koulutukseen rahaa. Ja siis mä oon aina miettinyt, että onko suuryritykset tyhmiä, siis tietysti mielessä mä voin uskoa, että on, koska... Siis sehän on ihan vitu iso kustannussäästö, Yrityksillähän menee tosi paljon rahaa, koska silloin jos sä koulutat jonkun tyypin, niin sun ensinnäkin pitää maksaa palkkaa sillä, kun se on koulutuksessa. Ja sitten sun pitää tarjota ne kaikki materiaalit, maksaa palkkakustannukset niille, jotka kouluttaa niitä ihmisiä, hoitaa ne materiaalit, kaikki muut tämmöiset. Mutta jos se tehdään ammattikorkeakoulun puolella jo valmiiksi, niin se niin osaaminen on jo valmiiksi sillä ihmisellä, niin sä säästät ihan hirveästi siinä. Että tota, Valtion tutkimus- ja kehittämistoimintaa määrittävä t tuli voimaan vuoden 2023 alusta. Tämän hetken arvioiden mukaan rahoitus kasvaa tällä vuonna budjetuudesta 2,4 miljardista eurosta 4,3 miljardia euroa vuonna 2030. Vuoden 2024 budjetista alkaen kunkin vuoden talousarvioon budjetoidaan arviolta noin 280 miljoonan euron lisäys verrattuna edelliseen vuoteen. Pidän solidiumin osakkeiden siirtoa jopa välttämättömänä, jos puolueet aikovat tosissaan toteuttaa parlamentaarisen sovun, Mykkänen sanoo. Kiinnostaa kyllä, että mitä kaikkea siis tässä solidiumissa on, mitä merkittäviä omistuksia siinä on. Hänen mukaan seuraava hallituksen voi olla vaikea nostaa valtion niin sanottua menokehystä tutkimus- ja kehittämistoiminnan osalta niin paljon kuin on parlamentaarisen ryhmän tahto. No varmasti, koska nämä on tämmöisiä asioita, että jos nostat tutkimus- ja kehittämistoimintaa ihan sama millä summalla, niin se on, se on kuluerä. Siitä, ei ole, siitä on absoluuttisesti ei mitään hyötyä, koska se raha vaan katoaa jonnekin. Tämä on tyypillistä. Jos laitat rahaa koulutukseen tai sosiaali- ja terveydenhoitoon, niin siitä ei ole mitään hyötyä. Se on niin kuin, että sä polttaisit sitä rahaa, koska sä et voi heti sanoa, että tässä on tämä hyvä <tallinen hyötyä> taloudellinen hyöty tästä asiasta. Eli se on, se on, kaikkien poliitikkojen, tai siis joidenkin poliitikkojen silmässä silloin ihan sama asia, jos vaan polttaisit rahaa ja tuhoaisit sitä rahaa. Siitä ei tule yhtään mitään hyötyä ulos. Kun taas yritystuet, <coughs> nyt sanot yrityksen rahaa, niin se on automaattisesti tai jos sä alennat verotusta, että <coughs> meidän pitää sen takia ottaa lisävelkaa, että me voidaan alentaa verotusta, koska verotuksen alentaminen on aina siis automaattisesti, me tiedetään heti, että siitä tulee kansantaloudellista hyötyä, me ei tarvitse kyseenalaistaa, miettiä, pohtia, mitään pohdintaa. Se on, se on itsestään selvää. Se, että saako ihmiset terveydenhoitoon, niin se nyt ei ole itsestään selvää, että onko siellä kansantaloudellista hyötyä. Tämä johtuu siitä, että valtio elää jatkuvasti velaksi, eikä loppua enää. tutkimukseen ei tarvitse varsinkaan lukea, ei tietenkään. Valtiovarainministeriön mielestä julkista taloutta pitää tasapainottaa vuositasolla 9 miljardin euron edestä kahden vaalikauden aikana. Itse asiassa tuossa tutkimuksen lukemattomuudesta tuli mieleen, että se oli hienoa, kun MOT teki siitä marginaalihinnottelusta. TEMMI-edustajat Temmin ja elinkeinonministeriön se. Niin, siis sä puhut tästä, että, että meillä ei olisi marginaalihinnottelua, niin sittenhän meillä on sähkökatkoksia. Mä en varmaan halua kokeilla sitä. Haluatko sä, että on sähkökatkoksia? Ja se moti toimittaa vaan että mikä idiootti sä oot. Siis niin kuin, että mihin sä, niin kuin, että mistä sä puhut siis? Puhut sä nyt jostain niin itsestään tiedetystä faktasta? En, mutta ei, niin kuin, mitä sä niin haluat sä, Se lobbari puhuu ihan sama asia. Marginaalihinnottelu siis ollen sitä, että kun meillä on eri sähkönä tuotannon muotoja Suomessa, niin jos kaasun hinta on kallista, niin kaikki sähkön hinnat määrittyy sen kalleimman mukaan. Vaikka jotku, vaikka sanotaan tuulivoima, olisi joku 10 tai 20 osa siitä kaasuhinnasta, ja vaikka sähköyhtiöt ei tekisi minkäännäköistä tappiota, että ne myisivät kymmenen kertaa halvemmalla sähköä, niin ne ei, ne ei tee sitä, ne vaan hinnoittelee sen, sen kaasun mukaan. Eli, vaik, eli syntyy siis sähkökriisi, joka ei oikeasti pidä paikkaansa sähkökriisi tietysti mielessä. Jonkun verran joo, mutta ei niin paljon. Siis se, kun puhutaan siis siitä hintamekanismista, joka kontrolloi kulutusta, niin sillä on vaikutus, mutta siihen vaan tiettyyn pisteeseen asti, kuten varmasti jotkut ihmiset tietää, jotka on yrittänyt säästää kaikin mahdollisen keinoin, ja ainoa säästökeino aina jäljellä on itsemurha, niin sillä hintamäkennässä ei ole kauheasti enää mitään merkitystä siinä tilanteessa. Jos sä oot tehnyt kaikki säästöt, ja sun pitäisi tehdä enemmän, koska se sullee rahaa ruokaan, niin se, että se hinta on vaan siitä kalliimpaa, ei tarkoita, että sä kuluttaa vähemmän sähköä mielenkiintoinen ilmiö. Sitten, sitten työ- ja elinkeinoministeriön virkamiehet ovat se, no hintamekanismi siis, hintamekanismi kontrolloi asioita, jes hyvä, ei, ei, mitään ajatuksia, pelkkä hintamekanismi, tämä on semmoista, mitä korkeakoulutus, mitä kauppatieteiden opinnot ja kaikki tekee ihmisten päälle, ei absoluuttisesti, ei minkäännäköistä omaa ajattelua, täyttä idiotismia, ja vaan siellä ajetaan päin seinää, ei kiinnosta mikään, hintamekanismi ja markkinat hoitaa. Mun mielestä on jotenkin hienoa, että yliopistot pystyy kouluttaa ihmisistä hyvin paljon tyhmempiä, kuin mitä ne on mennyt sinne sisälle mennessään ollut. <laughs> Mahtavaa. Tämä on, tämä on myös sellaista koulutusta, mitä mäkin kannatan. Uh, joo, mennään tähän artikkeliin. Menokehysten puitteissa on vaikea nähdä, että näin isot panostukset, panostukset, panostukset toteutuisivat. Tällainen omaisuussiirto olisi selkein tapa, että se jäisi, ettei se jäisi toteutumatta. Mykkänen sanoi, että siirrosta pitäisi tehdä pysyvä. Näin ehkä seuraavakaan hallitus ei lähtisi rahoja karhuamaan takaisin. Budjettien määrärahalisäykset ovat usein häilyväisiä ja niistä saattaa seuraavassa käänteessä leikata. Okei, okay, tämä on mun hyvä argumentti. Tämä on hyvä argumentti, että jos sanoo, että tämä sitoo tulevia alle hallitusten käden, koska se pitää, siis mun mielestä ehkä vasemmistokin voi kannattaa tällä perusteella, koska se on a aika tyypillistä, että vaikka joku vasemmistojohtainen hallitus mikä, okay, vaikka meillä on vasemmistojohtainen hallitus niin saattaa tehdä aika samanlaista politiikkaa kuin kokoomusjohtainen hallitus tekisi kuten Marinin hallitus on osoittanut mutta siis kuitenkin niin kuin, että jos leikitään että on mahdollista että on oikeasti vasemmistojohtainen hallitus niin silloin kun ne tekee jotain niin hyvin todennäköisesti tulee jonkunnäköinen siirtymä taas takaisin missä ne kaikki lisäykset perutaan tai leikataan pois niin tämä on ainakin sellainen ikään kuin että voidaan pakottaa ja aika vahvasti kädet sen osalta Mykänen sanoi, että ei osakkeiden siirto yksi riitä, vaan etenkin yliopistojen opetukseen pitää tämän lisäksi lisätä rahaa merkittävästi. Mykänen ei ota kantaa, miten osakkeessalkkua tarkkaan ottaen hallinnoitaisiin. Hän sanoi, että aikaisemmin lisäykset korkeakoulujen pääomia on tehty sovitun jakokirjauksen mukaan. Niin toki tässä on myös sekin, että mä en ehkä itse hahmota, että miten, miten, sitten jos korkeakouluilla on tämmöinen osakesalkku, niin Miten se korva merkitään, että mihin sitä saa käyttää sitä rahaa? Mä voin hyvin nähdä, että just monesti korkeakouluissa siinä päätyy semmoisia liskoihmisiä johtoon, ja ne vaan miettii kaikin keinoin, että miten ne voi siirtää rahaa pois niin kuin siitä opetuksesta, niin <laughs> bisnespuolelle, niin yliopistoissa kuin ammattikorkeissa. Ja sitten istutaan yhteisessä saunaillassa muiden liskoihmisten kanssa, jossa keskustellaan näistä asioista, mutta... <coughs> Hän sanoi, että siirto vaatisi erillislain, johon siirron ehdot kirjattaisiin. Tässä olisi tarpeen painottaa nimenomaan tutkimus- ja tuotekehitystoiminnan laajuutta korkeakoulussa. Okei, okay, että se siirrettäisiin sinne, mutta tämä tarkoittaisi mun mielestä just sitä, että koulut voi päättää, että niin kuin nyt sen sijaan, että me oikeasti tutkittaisiin jotain hyödyllisiä asioita, niin tutkitaan vain jotain keinoja, että millä voidaan lisätä joidenkin tiettyjen yritysten liikevoittoa. Mitkä sen mielestä osakesiirron etu olisi myös se, että se tekisi yliopistoista itsenäisempiä suhteessa valtioon? Ei tämä kuitenkaan mitään taivasta tippuvaa, ylimääräistä rahaa vaan siirrytyt solidiumin tuotot ovat toki pois valtion kirstusta. Ehdotuksen kriitikot haastan ehdottamaan paremman keinon kasvattaa korkeakoulujen rahoitusta pysyvästi. No siis vaan laitetaan niille enemmän rahoitusta. vaikea, vaikea keino. Kokoomuksen työvaliokunta on keskustellut Solidiumin omistuksen siirrosta, mutta siitä ei ole kokoomuksen eduskuntaryhmän tai puoluehallituksen päätöstä. Ehdotusta ei ole myöskään kokoomuksen vaaliohjelmassa, jossa tosin mainitaan korkeakoulujen pääomituksen lisääminen. Mahdollinen siirto tekisi korkeakouluista merkittäviä omistajia pörssissä. Okei, nyt tulee, että mitä tämä sisältää. Eli Solidiumin omistaa muun muassa mm. Outokummosta, Metsasta, Konekrenssistä, Elisasta, Sammosta, Nokiasta ja Kemirasta 5 prosenttia. Okei, no me tiedetään, mihin kaikki tutkimus- ja kehitystoimintarahoitus menee sen jälkeen. <min> Minkä yritysten kehittämiseen? <totan> mä ehkä sen takia miettisin jotain muuta kenties. Että mä voin jo nähdä sen, että korkeakouluissa pakotetaan opiskelijat. Itse asiassa nyt opin opinnäytetyön tai muun pitää kyllä, on pakko olla jossain näissä yrityksissä suoritettava, että ette saa päättää toisin. On <totan> tota, varmaan hauskaa. Se on itse asiassa hauskaa, siis, että tota, mä en tiedä kuinka monessa ammattikorkeassa, mutta ä, aika monessa on semmoista, että siis, sä et saa tehdä sun opinnäytetyöt ilman, että siinä on joku yhteistyöyritys, joka on mun mielestä todella mielenkiintoista. Ä, mutta tota, sulla on pakko olla joku, jo, jo, jonkun kanssa tehdä yhteistyötä. Sä et saa toimia toisin. <läh> <Tätä. köhö> se, se, on, se on hauskaa. Sulla on toisin sanoen pakko tehdä ilmastotyötä joka on mun mielestä todella mielenkiintoista. Siis siitä voi olla siis todellakin, tämä, mutta tämä on just tästä tämmöistä, että mitä ihmisiä vaan pakotetaan ihan todellakin voi olla hyödyllistä ja järkevää jonkun yksittäisen opiskelijan kannalta nimenomaan lähteä tekemään tämmöistä yhteistyötä. Mutta sitten tässä on just tämmöinen tilanne, että esimerkiksi aikoinaan on ollut ja nykyäänkin niin, että opinnäytetyön tekemisestä voi saada palkkaa, koska sä teet ilmasta duunia yritykselle, sä saatat tehdä aika arvokastakin duunia mahdollisesti. Siis se voi olla jopa semmoista duunia, joka on satojen tuhansien, ehkä miljoonien eurosta arvost duunia. Ehkä varmaan yläpäässä miljoonat eurot, mutta se on ihan mahdollista, koska jos sä vaikka kehität jonkun uuden ohjelmiston tai jotain muuta, niin siitä voi olla todella merkittävää hyötyä jollekin yritykselle. Niinhän se hassua, että sun on on nolla euroa. Mutta sitten jos on käytäntö ammattikorkeissa, jos tullaan taas tähän, että ammattikorkeat ei ole opiskelijoita varten, ammattikorkeat on yrityksiä varten, niin sitten jos on käytäntö, että aina on pakko tehdä jonkun yrityksen kanssa yhteistyötä, niin sehän rikkoo tämmöistä niin kykyä neuvotella sitä palkkaa. Et toki sitten sun pitäisi alkaa neuvotella jotenkin sillä, että sulla on joku erityislaatuinen osaaminen tai joku muu tämmöinen, mutta tota... Koska yleensä tietenkään ihmiset ei halua tehdä mitään ilmasta opinnäytä, duunia ja niin <lopitannet> nyt on pakotettu. <lopitannet> Terveiset vaan ammattikorkeista. <lopitannet> Korkeakoulusta tuli suuri suuri vallankäyttäjäryhmä, metsäyhtiö Stora Ensassa yhdessä ruotsalaisen Wallenbergin suun Fama-omistusyhtiön kanssa. Solidiumin osakkeiden äänimäärästä Stora Ensassa on 27,3 prosenttia. Osakemäärältään Solidium on metsäjätin suurin omistaja. Vuoden 2021 lopussa tehdyn arvion mukaan valtionomistamien osakkeiden arvo oli yhteensä noin 47 miljardia euroa. Solidiumin hallinnassa olevia osakkeiden lisäksi valtio omistaa yhtiöitä, joihin niillä on erityinen strateginen kiinnostus tai joilla on erityistehtävä. Näitä ovat muun muassa Alko, Finnaar, Fortum, este ja Posti. Ah, oh, Okei, okay, eli siinäkin saadaan lisää ilmasto- ja kehitys- ja tutkimustoimintaa. Mikä ettei. Ainakin jotkut humanistit pääse. <laughs> alkaa tekemään tutkimuskehitystä tai että kun kulttuuriantropologit, minkälaista viiniä voitaisiin saada suomalaiseen kulttuuriin sopivaksi, Nyt tehdään tämmöinen innovatiivinen monikieteinen hanke tästä aiheesta. Mahtavaa. tota, joo, Mä, mä en niin kuin siis, kun just tällä että kun on tämmöisiä, että siis mä ymmärrän tämän argumentin, joka on mun mielestä hyvä argumentti, että se lisää sitä erityisyyttä, mutta kun mä näen myös tämmöisen kehityksen, joka on ollut jo niin, kuin niin pitkään semmoisena todella nopeasti kehittyvänä kehityssuuntana, että, että yliopistoista ja ammattikorkeista, no ammattikorkeat on aina ollut semmoisia, mutta tuntuu, että sekin niin saa jonkunnäköisiä lisäkierteitä aina koko ajan lisää ja lisää. Että esimerkiksi niin kuin... Mä itse opiskelen Socionomics ja meille pakotetaan myös jotain vitun monialaisia innovaatiohanke paskalässytyspuheen juttuja, jotka taas kerran, siis se voi olla myös sosionomiopiskelijalle yksittäiselle yksilölle ihan järkevä, jos niillä on semmoinen näkemys, että hei, tämä kiinnostaa mua ja mä näen, että miten mä oikeastaan voisin hyödyntää mun tulevaisuudesta tätä kyseistä asiaa, mutta se pakotetaan kaikille, Taas kerran sen takia, koska ammattikorkeat ei ole opiskelijoiden edun vuoksi, vaan työnantajien edun vuoksi. Ja jos ammattikorkeissa jopa vaaditaan työkokemusta pääsee opiskelemaan. Onko sitä? Ah, okei, okay. en tiedä. Mä tiedän kyllä, että ylemmässä ammattikorkeakoulussa on kyllä, että vaaditaan joku. Se, mutta mun mielestä siinä on kyllä ihan hyvät argumentit, kyllä. Koska sitten jos sä tota... <coughs> menet sinne, Yomkin puolelle, niin sä päädyt todennäköisesti hallinnollisiin tehtäviin tai kehittämistehtäviin, niin mun mielestä on ihan ymmärrettävää, että vaatimuksena on, että sä oot tehnyt sitä sun alan työtä, niin se on mun mielestä ihan perusteltua, mutta toki jos ekaa kertaa menee ampkiin, niin sitten ei mun mielestä kyllä, että tota, sit se on kyllä vähän omituista, joskushan siitä sai lisäpisteitä, mutta nyt kun siirryttiin tuohon malliin, että tota, on vaan toi kaikille sama pääsykö mä en kyllä tiedä, mitä, siis ainakin pääkaupunkiseudulla, mä en ole ihan varma, että mitä se muualla Suomessa on, mutta ainakin pääkaupunkiseudulla se on näin, että kaikki tekee samat pääsykokeet, niissä on eri kategoriat, mutta silloin joskus aikoinaan kauan, kauan sitten, silloin kun minä olin nuori, niin tota, sai lisäpisteet, jos oli työkokemusta. Toki sitten niin, on sillain, että siis on silleen, että että saatetaan myös vaatia, Sen mä myös ymmärrän, koska monimuoto toteutus on kuitenkin vähän semmoinen, että teet työn lomassa ja sitten siinä on etäopetusta paljon enemmän, niin mä ymmärrän, että joissakin aloissa se on vaan mahdollista, jos, tai jos sulla on jotain työkokemusta, koska sitten siellä koulussa saatetaan opettaa, opettaa semmoisia niin käytännön asioita, mitä ei oikein voi etänä järkevästi opettaa, niin sitten jos sulla on jo alalta jotain kokemusta, niin voidaan olla silleen, että okei, okay, me voidaan nyt etänä kertoa näitä lisätipsejä, koska me tiedetään, että sulla on joku semmoinen alkukantainen kuitenkin osaaminen tästä asiasta. Barimestarin koulutus vaatii työkokemusta ravintolalta. Aha, no jännä. Mutta en, mä en kyllä osaa kommentoida, että onko se hyvä vai huono asia, koska siellä voi olla ihan järkevät argumentit taustalla, koska ei mitään hajuu siitä, mitä baarimestarin koulutussisältö ja muu on. Mutta niin, joo. Mutta tota, tosiaan ehdotus tämmöisenä kuitenkin mun mielestä vaan tuntuu vievän eteenpäin sitä, että korkeakoulut on vielä enemmän työnantajien intressien mukaisesti menossa eteenpäin. Ja kun tässä on siis se, että jos nyt tätä haluaa katsoa liskomiehen silmin, tai liskoihmisen, voihan se olla, kaiken näköisiä sukupuolia, niin äh, liskoihmisen äh, silmillä, niin kyllä yritysmaailmankin intressi on, että yritysmaailmalle ei ole hirveän vahvaa otetta korkeakoulutuksesta, koska äh, silloin meillä ei nimenomaan synny innovaatioita, koska innovaatiot syntyy aika monesti ulkopuolella, koska... Äh, kun vaikka yritykset, kaikki haluaa sillä hetkellä jotain tiettyä osaamista ja sitä koulutaan kaikille sitä osaamista, niin sitten jos tarvitaankin uutta osaamista, niin kukaan ei osaa sitä osaamista, koska kukaan ei yritysmaailmassa ole vaatinut sitä osaamista, niin sitten kaikki on vaan siellä, no ei meillä ole ketään tässä, että venataan nyt muutama vuosi, että joku osaa tätä asiaa, että me siirretään, vaihdetaan koulutusohjelmaa. Ja sama on myös niin kuin ihan tutkimuksessakin, että, että, että ihan tällainen tieteellisessä akateemisessakin mielessä, että, että jos niin kuin nähdään, että vain pelkästään luonnontieteellisessä tutkimuksessa on mitään järkeä, niin luonnontieteiden sisälläkin sitten jotkut tietyt perustutkimukset, missä ei heti nähdä, että mitä hyötyä tästä on, niin voi osoittautua yhdeksi perusrakenteeksi, joka on muuttanut täysin, tehnyt jonkun toisen teollisen vallankumouksen tyyliin. Mutta jos se on jo jäänyt tekemättä, niin. Sitten se on Et tekemättä. Tota, si siinä on monia sellaisia asioita, miksi ei ole kenenkään käytännössä intressiä että työelämällä, on vahva ote ja sitten sellaisella talousajattelulla on vahva ote yliopisto- ja ammattikorkeakoulumaailmaan koska se hyödyttää sen mukaista statuskuota, mut mutta kuten me ehkä kaikki ymmärretään, niin maailma muuttuu. Maailma, maailma on muuttuva asia, siis maailma on erilainen. Tämä on varmaan jännä, jännä ilmiö jollekin ihmisille, tuntuu ainakin, kun mietitään tämmöisiä pedagogisia asioita, mutta et siis, siis maailma muuttuu, <laughs> se on erilainen 10, 15 tai 20, 20 vuoden päästä. Sen takia on tosi huono lyödä lukkoon jotain sellaisia asioita, että, että nyt yritysmaailma tarvitsee just tämmöistä osaamista, tietoa, tutkimusta tai muuta tämmöistä. Toki se edelleen tarvii sitä, mikä ettei. Ja kuten sanottu, niin yritysmaailmalla on intressi saada ilmaista työvoimaa. Ja ilmanne työvoima erityisesti tutkimus- ja kehitystoiminnan puolella, mitä ammattikorkeakoulu tekee ilmaiseksi. Tai siis toki ammattikorkeakoulu saa rahaa siitä, että opiskelijat tekee ilmaiseksi sitä. Ja sitten opet opetuksen taso myös kärsii, koska äh, ihan siis perusteltuu kyllä, että opettajilla on velvollisuus ehkä niinku olla mukana kaiken yhteistyöhankkeissa ja muissa, mutta sitten tietenkin se luo aika paljon stressiä opettajille vaihtaa niin paljon niitä konteksteja ja viitekehyksiä, että tota, äh, sitten se tietenkin näkyy opetuksen tasossa. Mutta ei, ei hätää, siihenkin on ratkaisuja. Siis mikä on tärkeämpää kuin se, että... <coughs> tai mikä olisikaan tärkeämpää kuin se, että ihmiset tekee, opettelee yhdessä tekemään töitä. Eli annetaan niille ryhmätöitä, eli sen sijaan, että opettaja arvioi yhden työn, tai niin kuin yhden työn neljältä ihmiseltä, niin se voi arvioida vain yhden työn neljältä eri ihmiseltä, jotka tekee yhdessä sen. Mahtavaa tehostusta. Sen ei myöskään tarvi opettaa, koska ne itse opettaa itseensä. Ja siis tämähän ei ole siis mikään resurssien säästö, vaan tämä on flipped classroom. Tämä on tämmöinen pöhinä juttu mun mielestä sillä ei hassua, että tota, tai todella mukavaa ironia, että Paula Freire kehittäessään kriittistä pedagogiaa, siis semmoista, että rikotaan hierarkioita opetuksessa, opetetaan oppilaista kriittisiä, ja ei ajatella, että oppilaat on vain jotain vateja, jota täytetään tiedolla, vaan että opet oppilaat voi myös opettaa toinen toisiaan niin ja oppilaat voi olla mukana siinä opettajan kanssa. Että opettaja näkee sen enemmänkin ryhmänä, jos voidaan yhdessä oppia ja muuta. Niin sitten äh, sit joku pöhinäkonsultti pyörittää kynässä. Silleen, hei, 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 tos, hei Freire, ihan, ja vittu, toi on mahtava idea siis, koska jos me tehdään toi, ei vittu, mä näen tämän. Meillä on ihan vitun liin opetusmalli Hyvä Freire, ihan mahtavaa. Mahtavaa, totta kai. Joo, joo, kapitalismi ja muuta, mutta siis toi on mahtava idea. <totisella> äh, joo, mahtavaa. Kiitos, kiitos kapitalismi ja terro, terroritalisaatio. Opettaminen on kallista, mitä vähemmästä koulusta tehdään, sitä parempi. Ja siis, kun tämä on semmoinen, että kun <totisella> jos mä ajattelen sosiaalialaa, jos mä oon sillä, että siellä koulussa ja opetetaan tehostamista, mä oon sillä, että hei on hyvä pointti, me tehdään vähemmän, niin me saadaan enemmän aikaiseksi. Niin kuin, niin siis, niin kun, et, ai, ai jos, niin siis mä hoidan näitä vammaisia vähemmän, niin se on tehokkaampaa. Ja kiitos. Hyvä innovaatio. Mä niinku odotan tosi innolla, että me melkein alkaa kaikki noita to Teho tehokkaallisuus, tehok tehokkuus, tehokkuus, joo tehokkuus, tehokkuusajattelu ja muun niin kuin tota, ja opinnot ja muut ma mahdolliset, niin mäkin voin heittää näitä pointteja. Hei, niin että siis väyrysälki oli hyvä tämä niin bisnesajattelu tässä sosiaalialalla. Tämä on varmaan sellainen, mitä te voisi kokeilla. Itse asiassa mä sanoin jotain jossain tunnilla, mutta se meni opettajalta ehkä vähän aihe. <tosik�> tota, tai sitten ei ehkä jaksanut tarttua siihen, mutta joo. <tosik�> mutta jo, hieno uljasuusi tulevaisuus ja niin edespäin.